Morjesta, morjesta! Tässä on Korreli taas kerran. Joo, anyways. Jahas, jatketaan sitten tätä Apex Exodus-peliä ja... jäinkin tämmöiseen kohtaan sitten. Okei, elikäs... mä epäonnistuin viime videossa, kun mä tässä juoksin, mutta se olikin varmaan aika tarkoituksellista. Ehkä... tästä... no, tästä, mä tiedän miten tää pitää mennä kyllä. Juurikin näin. Moro. Joo. Ja tota... mikäs tossa maassa on? Joo, en tiedä. Ei mikään ilmeisestikään. Tää on ihan jännä paikka sinänsä. Toivottavasti mä pääsen pelastamaan näitä kavereita. Mä tykkäisin pikkuhiljaa pelastaa niitä. Toisaalta täällä paikassa ei varmaan niitä oo. Holy shit! Moro! Jaa. En tiennytkään, että tosta näkee. No, aina oppii uutta. Moro! Tai ei se nähdy mua, mutta se näkyy, kun mä menin siihen tavallaan. Moro! Tässä on jotain... holy shit. Tästä täytyy tulla muuten nopee. Ai ai, helvetti soiko. En tiedä miten tosta nyt mennä tolleen vai miten, mutta... juu, täällä mä oon. Toisaalta musta tuntuu, että mun ei kyllä kuulu mennä tohon ensimmäittäin, tohon vipuun, miten se pitäis nyt sanokkaan. Vipun viereen. Tai no. Mikäs siinä? No, ei mulla paljon vaihtoehtoja, olisi ollutkaan muita. Tosin mä en kyllä yhtään tiedä, mitä mun pitää nyt tehdä. Tai tiedän mä. Uskaltako tallentaa? Tallennetaan. Moro! Mä ajattelin, että pitää juosta. Tuo hissi tulee tuolta todennäköisesti. Tää ukkeli jää roikkumaan tohon, mä vähän luulen. Tää on ihan jännä tilanne. Lopetan se kääntyminen. Tupas. Äkkiä. Holy shit! Ja sitten hankalemmin on näitä, hankalempia tehdä. Aha. Joo, ei täällä oo ketään. Kato vaan muualle. Moro. Jaa, siinä ei ollutkaan mitään seinää, hups. Damn. Moro. Moi. Moi. Juu, täällä on minä taas. Katos muualle. Tää on sitten hiipiä. Tai ei sinne pakko hiipiä, olisin vaan juossu, ne olisin päässyt. Mitä helvettiä mä teen? No ehkä se hiipiminen olisi ollut paras vaihtoehto. Kuitenkin. Ei se nyt ihan näin pitänyt mennä. Oh well. Se kääntyi heti, saatana! Koitetaan sitten semmoista, että mä hyppään tohon, jos se onnistuisi. Meni yksi askel liikaa.
Muuten se olisi onnistunut varmaankin. Damn! Jaa, katos. Hissi menekö ylemmäs. Hei, sori. Mä en tiedäkö. Oh, elä. Eikä tässä auta muu kuin juosta. En kyllä tiedä yhtään, että kummassa puolessa. Kummalla puolella tuon pitäisi olla varmaan täällä sitten. No nyt mä mukaisin kyllä. Ne ei ole saanut päätä vielä. No joo. Yritetään uudestaan sitten. Tälleenhän se pitikin mennä. Ei hyvältä näytä. Näet sä mua. Et. No mikä? Tuuri! Okei, kävin tuossa muualla. Jatketaan sitten. Tästä pitää varmaankin. Nyt keksi oikeastaan mitä pitäisi. Ei, joo, tässä näyttäisi olevan tuonne lauta. Siinä pitää hypätä roikkumaan, koska toi ei näe. Jotenkin näin. No se näki mut kuitenkin. Mitäs mä keksin sitten? Mitäs mun pitäis sit tehdä tossa? Se tappaa mut taas. Hei hei, toi ei ole... Hetkone. Tota ei saa valtaa sakkaan. Vittu! Mitä helvettiä? Mikä tuolla alhaalla? Mistä mä tänne paikkaan edes tulin? Joo, oli pakko testata. Okei, mä kokeilen nyt yhtä toista taktiikkaa. Juoksen tosta suoraan. Katsotaan miten käy. Tähän meni hyvin. Samaa en voi. No ei, tää ei nyt jostain syystä. Tää ei tunnu jostain syystä kauhean oikealta nyt. Näin ei. Ei saatu. Tai no. Joo. Mulla on yksi keino. Tää tulee se. Saatana.
Vitsi saatana. Hai. Vitsi saa ammut. Kaikki keinot ovat sallittu. Ja hauska. Joo, ehkä mä räjäytän noikin tuolla. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Pitiks tän mennä näin? Nyt tuli uusi. No well. Eli sillä on tarkoitus tappaa noin. Osaaks tää vääntää vipua? Ilmeisesti. Oot sä kyllä tyhmä. What the fuck? Ton tappuminen ei oo mikään helppo homma. No, käy se noinkin. Voi saatana. Se mahdu siitä vai? Mahdu. Kuoleksi tämän potkurin? Ei sentäs. No. Koitis sun mennä. Ei tästä tapahtuu. No, sieltä aukee ovi. No ei täällä mitään tapahtuu. Mitä sä teet siellä? Joo, terve. No. Se oli siinä. Ei siinä vaikea ollutkaan. Nyt tää menee mielenkiintoisesti. Noita ei voi ottaa valtaan. Ei mitään, täällä ei ole ketään. Noin. Mä en uskalla mennä tonne vielä. Ei nyt, nyt ei näytä kauhean kivalta. Tonne varmaan voi hypätä suoraan. Jep. Mitä mun pitäisi tehdä? Moi. Moi. Mitäs tänne heittikäs? Varmaan tästä. Mm-hmm.
Ohoho. Saisko teitä pommeja vähän enemmän? Joku siellä ainakin räjähti. Mä en tiedä monta noista pitää tuhota ja minkä takia ja mihin mun pitäis. Tähän mun pitää mennä tuonne ylös. Ota! Kappi! Ei saatana, ei se mennytkö niin korkealle. Tossa sun... Ei! Fuck! Uusinta yritys. Tällä kertaa. Olet paikallasi. Että minä voin räjäyttää sut. Kappas vähän näin, se onnistuu. Tuskin mä tarvitsen enää noita pommeja. Jos tarvitsen, niin niitä varmaan tulee saamaan lisää matkan aikana. No niin, nyt pääsee pelastamaan vihdoinkin. Volunteers this blog. Volunteers in barracks. Escapes. Casualties. Vai onko se casualties? Stop! What the fuck are you doing? Okei. Okay. Tän... Jaa, no. Niin. Helppo ratkaisu. Ja siis katsotaan, onko alhaalla jo täytyy tästä. Paa, ei taida olla. Tällä pääsee varmaan vieläkin alemmas. Mä en nyt tää viu. Ei vittu väärä nappula, saatana! Oh. Piti vääntää vivusta. Menee nappulat sekaan. Mä en saa oikeastaan, mihin mä tätä tarvin. Tuski mihin. Joten... Mitä se tapahtuu? Ja se nostaa se hissin ylös. Se oli väärä. Ei! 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 Se oli vääränä! Vittu, mä en muista näitä nappuloita koskaan, saatana. Sitten kun välätit väärin, sitten sä kuolet. Saatana! Miten mä nyt tapaan itteni? Joo. Saattaa olla yksi keino. Okay.
Joo. Okei. Okay. Ei sitten. Mä puhunut teille. Vittu sun äänes! Vittu sun ääni. Ainoa ketä on sun äänen murroksen täällä. En oo koskaan kuullut ton äänestä. No nyt on kuullut. Odottakaas nyt. Te ootte täällä. Tänne. Tässä on semmonen juttu, että en mä voi noita pelastaa, koska ei täällä ole mitään missä pelastaa. Ellei tänne alas sitten tullut sellaista. No niin, tännehän se tuli. Tyhmästi tehty. Come on. Get in. Awesome. So many saved. 43 sadasta. Anteeksi. 300. So many. En mä jaksa kattoo karttaa. Mitä helvettiä? Vittu. Laitetaan käsi siihen sitten. Tai sitten ei hyödytä mitään. Asiahan on harvinaisen selvä. Ensimmäinen huone. Tuota noin. Ei saatan. Oh my god. Stop it! Taidankin jo tietää, miten tuosta pääsee. Mutta aina ei voi onnistua tietenkään. Okei. Shit! Stop! Tätä ei noussut seisomaan. Saatanan paska! Opettele tekemään jotain itse. Mistä se olisi noussut ylös? Eiks nyt? Mitä saatana sieltä juoksunappulasta itse nousta, saatana? Vammanen. Ei sittenkään. Ja tostaan ei pääse. Kai. Tuolta toiselta puolelta. Kai. Etkö sä vammanen ymmärrä, että sun pitää hypätä, siis mä painan spacea.
Eikä ole aikeeta, mikä asia ei mennyt perille. Ja miksi helvetissä tää juoksee tonne suuntaan, jos mä painan vasempaan suuntaan? Etkö sä osaa tehdä mitään, saatana vamman? Hyvä on sitten, tehdään näin. Mä testaan ihan pirustan juuri helvetin päässä. Ja nyt mä kuolen. Ei tää on niin vaikee, mutta kun tää... Mä en vaan ymmärrä. Wait a minute. Miks mun ukkeli on tässä? Kappas vaan. Mä siirryn siihen vahingossa. Tuota noin. Tänne ei pitäisi olla näin vaikea. Okei. Täytyy vaan keksiä nyt, miten mä menin vetäisin tämän kohdan. Mun piti kyllä hiipiä, mutta whatever. Täytyy vähän miettiä, että... Näkeekö toi todellakin toi toinenkin mut tuolta? Okei, se näkee... Oh my god! Mutta se ei ollut se niin suuri vaara. Damn! Ei tää ainakaan helpommaksi mene. Ja toi pitäis... pelastaa. Tämä ei mennyt kyykkyyn, oletko sinä vammainen? Saatana, jos mä painan sitä X:ää, niin sä menet silloin kyykkyyn. Tai... Mikä asento se nyt onkaan? Hei! Mä oon täällä! Everybody! Oh my god. Se osuu muuhun. That aimbot. Joo. Mä tiedän, että mä tulin kuolemaan. Tonne ilmeisesti olis saanut mennä. No. Selvisin siitä kuitenkin ja... Mitä täällä on? Se on myrkytetty toi. Jaha.
Wait. Wait. Okay. Vähän pelottaa nyt toi. Fuck! Eli mä en tiedä mitä on pitäisi tässä tehdä, mutta jos sen on väärin ymmärtänyt, niin tässä nyt nopeasti, jos mä tuonne hissillä tuonne alas pääse, niin mun pitää pelastaa nämä kaverit, että mä pääsen tästä ovesta. Ilmeisesti kyllä. Ei vaan tuonne, että tässä on joku vipu. Tästä mun pitää vetää. Stop it. Alright. Siinä voi olla. Vittu, miksi et sä tolla sään päälle? Hei vittu, täytyy olla vammanen. Ampukaa ne mun... Eiks tää asu muhu? Osuitte ne. Ei voi olla noin vammanen. Ei vittu. Miten mä voin pelastaa tommosen vitun uko, jos se niinku haluaa tappaa itse? Teille puhunut. Täytyy katsoa, ettei se osu, voi ampua tähän. Todennäköisesti se voi ampua. Kun mä haluun sut siihen putken taakse, mikä siinä niin vaikeeta? Mitä mä nyt on tehnyt? Nyt vittu! Pelottaa nyt. Vittu teidän kanssa. Tapaa ne sitten. Varsin joukkoteurastus. Ei, ei, ei. No selvistä nyt. Tänne sieltä sinä satana. Teidät täytyy saada jotenkin tosta järkevästi.
ilmeisesti teitä ei saa järkevästi siitä. Asia, jonka mä tiedän, on se, että ei tää voi olla näin helvetin vaikea. Joo. Hetkone. Mistä sen pommi jutun sai silloin? Tonne ei näytä pääsevä. Tuota noin. Se jotain mätää nyt. Mä tallennan tänne. Okei. Kyllä mun jotenkin pitää saada niinku... Ei toi voi mennä noin vaikeeksi, kun noi kaverit on niin vammaisia, ne ei osaa tulla juuri sille. Tai siihen kohtaan, mihin pitäis. Ei! Loppu! Voi vittu! Voi olla mahdollista. Täällä oli joku pommi, ihan varmasti jostain se joku pommi. Ei se ollut tämän paikassa varmaan. Mä varmaan sitten tämä paikka on. Varmaan joku muu. Sitten jatka varmaan sinne suuntaan. Täältä nyt ainakin saa. Tätä varmaan voi tuhota. Oh well. Vittuja. Noin. Tuosta. Pitäisi päästä tästä. Taas. Mä jää vähän häiritsemään se. Se kohta, missä pitää räjäyttää ilmeisesti se yksi hökötys.
Joo, no ihan siitä olisi päässyt. Pitää muuten räjäyttää senkin takia, että tota... No. Vittuko mä kusin. Harmi, että mä pääsin näitä kaikkia tappumaan. Se on seinäkin. Tää on tietysti noinkin. Tää ei ollutkaan niin yksinkertainen, mutta oikeesti hei, mä en käsitä tätä. Mitä vittua? Miten mä voin pelastaa noita tuolta? Kun niinku... Okei, testataan yksi kerralla. Oikein suju nyt tämä homma. Vittu, etkö sä ymmärrä, että et sä jää siihen? Vittu, tää on vammasta. Oikeesti. Jos me mennään hissille ylös, niin sä et varmaankaan jää siihen seisomaan. Hetki. Hetkone. Pistääköhän tuo putki mitään? Ei todella. Mut jos et sä tuu siihen saatanan putken taakse, niin ei me vittu päästä minnekään, eikö sä vituun älykääpiö tajua sitä. Mä voin auttaa henkilöä, ketä haluaa tulla tapetuksi. Ei jumalauta. Mä en voi kyllä käsittää tätä kohtaa sitten yhtään. Taas. Mä menisin tonne, mutta jos... Ja tallentaa sen pelin sinne, niin kaikki on menetetty. Enää me näkyy, ettei tonne kyllä mitään reittejä olekaan. Ja mun täytyis vaan keksiä, niin oikeesti miten mä saan joku tyypin tohon.
tonne joku reitti mukaan? Tuu tonne mitään reittiä. Totta noin. Sä et voi olla tosissas. Mä veen tuonne huoneeseen nyt, niin saatana, mulle ei saa käydä mitään. Kun mä viitti mennä sinne. Olisiko todennäköisesti se... Mä en voi käsittää, miksei se jää tohon seisomaan. Vittu jumalauta, saatana, ei voi olla näin tyhmästi tehty. Vittu! Jumalauta. Onks tullut joku salari? Ei taida olla. Nyt se melkein onnistui, mut saatana se paskakasa kuoli silti. Mut jos se ei olisi kuollut se jäbää, niin mitähän mulla olisi käynyt sitten? Olisiko mä sitten kuollut? Vittu, ne on tehnyt vaikeaks nämä. Vittu, et saa vammainen osaa mennä sinne edes. No niin, se tollaihan se meni. Vittu, ne tekee nää pelit kyllä todella... En tiedä mitään pitäis sanoa. Vammainen. Hän otakko toisen mukaan, koska tämä vittu... No voi jumalauta, ette te varmaan osu muuhun just silloin. Saatana paska. Haistakaa paska. Ei onnistunut. Ja mieluummin sit yksi kerrallaan. Ei no, tästä tuli muuten tuleva yhtään mitään. No niin, hyvä. Mihin suuntaan teidän pitäisi katsoa sitten? Tähän kuiksalle. Hyvä puoli tässä on se, että ne ei voi tappaa näitä silloin, kun on vaihtanut Voi jumalauta! Sano nyt vielä, että mä kuiksa vetin sen tonne, voi vittu! Kyllä vaan. Toisaalta, tai no mulla on kyllä pakko mennä tuolla hissillä, mä olen kokonaan. Man! Alright. Näin se piti mennäkin.
Kaikki pelastettu, jes. Taktinen. Ensimmäinen huone menty. Meni ihan helvetin kauan aikaa pärksestä. Ei. Meni paljon kauemmin mitä olisin uskonut. Ei helvet. Nyt ei näytä hyvältä ollenkaan. Siitä olisi ilmeisesti pitänyt hypätä. Älä niin toivon, että tuo ei lähde seuraamaan. Okei. Ei vittu. Mulla olisi varmaan pitänyt kyllä... Tää ei nyt menny ihan niinku piti. Käy se näinkin tietysti. Vittu! Holy shit! Onks tää paikka näin iso? Vittu! Joo. Itse asiassa... Mä vähän luulen, että... Juurikin näin. Mut sitten, että mun pitäis päästä tonne hissin päälle varmaankin. Ai, siitä pääsee ihan tollain hyppäämälläkin. No, en olisi arvannut. No niin, sit lähdetään. Sieltä tulee joku satana konepistoli ukkeli. Oh my god, vai onko se konepistoli? Okei, se pitää ilmeisesti saada. Sorry dude. No tää ei oo ainakaan pahasta päästä vielä. Voi vittu! Ei vaan kyllä tähän helppoa. Oli vain huono tuuri. Eri juttu tämä. Saatkohan? Hyvä. Kääki ei mennyt ihan putkeen. Okei, se oli pelastettu. Se tuli pelastettua siinä sitten, niin ja.
Sitten onkin... Täällä on 6 noita vai? Voi jumalauta! Ääriks tästä alas? Well, no. Tota... Tinköhän helvetissä tästä pääse. Juurikin näin. Moi jumalauta. Mistä nyt paino siitä nappulasta edes? Tästä varmaan. Fuck! Ensimmäinen. Toinen. Tuosta ei pääse kyppäämään tolleen. Kun ei sua tuonne toiseen suuntaan olisi voinut oikein viedäkään. Saatana. Perkele. Hiljainen paikka. Joten... This block. Ei täällä, vittu täällä muuta näy. Mun täytyy tarkistaa ihan varmuuden vuoksi. Jos ei näy, niin sitten mä jatkaa eteenpäin ainakin, kun ei täällä mitään muita paikkoja oo. Mä ainakaan näe mitään muita paikkoja. Ja tonne ylös hän ei, tai pääsee sinne vielä. Juu, ei täällä kyllä nyt muita paikkoja näy. Äkkiseltä ainakaan. Tai sit mä oon sokea. Niin toivon, että... Joo, se jatkuu. Onneksi. Mm-hmm. Vähän luulen, että tässä pitää ottaa toi valtaansa. Oho, vittu, väärä suunta. Hehe. Eli tänne päin piti mennä siis ja... Onko se ihan välttämätöntä ottaa se valtaan? Oho, se oli itsestään räjähtävä. Se räjähti itsestään, mitä helvettiä.
Mikä tää tämmönen paikka, kun täällä mitään on? Tämä menee mielenkiintoiseksi. Käydään täällä. Hyvin mielenkiintoiseksi. Älkää oikeesti sanoa, että mun täytyy 100 kilometrin päähän viedä noin ukot sinne. Eikö niitä pakko viedä? Ne on pakko tänne kaikki viedä, koska ei täällä oo mitään muuta paikkaa. Ilmeisesti ne kuuluu viedä tonne. Saatan olla väärässäkin, mutta... Mä nyt luulen. Ei jumalauta. Onneksi toi luukku on kiinni. Alright siis. Shut up! Olkaa nyt hiljaa. Mutta... Seuratkaa mua nyt, lähdetään matkalle ja te ette todellakaan jää siihen mihinkä vituu persereikä. Jääkää vaikka siihen. Autestit! Holy shit! Okei, tuota noin. Helppo kohtahan tämä on, jos vaan osaa, mutta kun... Nyt pitäis mennä varmaankin. Mä vähän luulen. Tää tää jotenkin vaikuttaa... Niin väärältä, että... Miks mä joudun tekemään kaiken? Tää numeroa. Mun on koko juttu, se meni pilalla. Vittu! Se meni pilalle! En mä tiedä menikö se pilalle, mut... Kyllä, se meni pilalle. Mä en tiedä, tuukko mä tarvitsemaan tätä mihinkään, tätä ihme superpower-voimaa, mutta... Ilmeisesti tulen tarvitsemaan. Kyllä, tän nyt. Ilman sitäkin pääsisi ihan helposti. Harmi vaan, ettei pääse. Okei, here we go. Done. Volunteers. Exit, no return. Se on kaksi ukkelia jossain vielä.
Ja mä haluan tietää, missä ne ovat. Koska päin matkalla niinku nähnyt yhtään niitä. Ai siis, niin mä ruulisin vähän. Mä en tuolla nyt tää... No täällä ei nyt ei oikeesti niinku näytä olevan mitään. Hupsi. Mitään paikkaa missä ne vois olla. Vittu! For real. Se oli lähellä. Nyt katsoo tarkkaan näitä. Ei siellä mitään paikkoja oo. Ei täällä ole. Tai eihän mä sitä tiedä, tarkoittiks toi sitä, ettei pääse takaisin näin. Se sanoo no return. Tässä on semmonen juttu, että näitä salareita voi olla ihan missä vaan. Vaan tän valotaan ja katsotaan. Vittu, mä tiesin, että täällä on joku saatana salapaikka. Vittu! Ne kyllä vammaisia. Please! Hyppy. Mä en oikein niinku keksi muuta kuin hyppimisen tästä. Nimenomaan sen hyppimisen.
Mutta tota... Pois! Pois! Vittu, mä alan raiskaamaan tätä spacea, jos ei ihan oikeesti mennä. Kai se on sitten pakko hakata sitä spacea oikein kunnolla, koska ei tästä muuten tule mitään selvästikään. En nyt. Nämä ajoittamistilanteet on kyllä niin analyysti välillä. Missi. Dude! Se oli tommonen. In! Pelastettu. Vittu, tää on vasta kakkoshuone, en olis uskonut. No salapaikat on kyllä niin helvetin persistä. Mä vihaan niitä, kun ne on, siis, ne on välillä niin älyttömissä paikoissa ja joutuu kokeilemaan kaikkia paikkoja ajan. No niin, kaikki on pelastettu. Kaikki on pelastettu täältä paikasta. Hyvä homma. Hieno homma. No niin. Mennään kolmoseen sitten. Tästä videosta on tullut vähän pitkä, mutta... Eipä se haittaa. Täällä on joku ukko, mikä pitää tappaa vai? Okei, täällä näkee ympäristöä siis tuolla. Ilmeisesti. Et minkä näköinen se on? No sen näköinen, että... Voi vittu! Tuohan voi ottaa valtaa. Kai. Okei, se toi se tarkoitus. Eli... Kysymys kuuluu, mihin mä tätä ukkeli tarvitsen. Tuota noin. Mitkä? Kitchen pants. Tuolla joku salari. Mun on ihan pakko mennä testaamaan, koska tää peli on semmonen satanauta. Ei ollut salaria sentäs. Onks täällä salari? Okei, sieltä ei tullut mitään järkevää. Onks täällä yhtään näitä mun kavereita täällä paikassa muuta? Katsotaas mitä tämä ohje sanoo.
Storage of pants and flight suits. Okei. Okay. Mä tajusin. Okei, okay, toi avasi varmaan turven sitten. No, pelastuin. Kävi tuuri. Se on jännä, että se ei kuole. Se kuolee tommosta pudotusta, kun tuot tippuu sitten tosta kun pitäis. On täällä 9 ukkelia. Jos katsoin numeron oikein. Voittaa valtaan tänne. En tiedä mitä tästä tapahtuu, mutta auki ovi. Mennään katsomaan mitä täällä on. All right. Okay. Täällä ei siis ole mitään. Tuli B-paikka, huomasin vaan. Mä keksin nyt tämmösen pienen kolon tänne, että me pystyy pelastamaan. Jännästi tehty tää peli sinänsä. Okei, kaksi on pelastettu. Tossa vaan tonne ylös. No mitä helvettiä? Siis. Mitä tästä nyt tapahtuu? Siis. Okei, mä tajuan. Mut tota, sitä mä en tajua, että mihin pitää nyt mennä. Kun tosta aukee toi ovi, mä en pääse B-hen selvästikään. Tai sitä mieltä tää peli on. Mä oon vähän tullut tosta vivusta, täällä ei sitä ukkelia kai näin. Tää tarkoittaa A-ta. Mutta en mä pääse sinne B-hen. Mä sanon, että mene A-ha. Tai no ei se sano, mutta... Perse. Perse, nää tilanteet on persestä. Niin, mitäs mä olin tekemässä? Näyttää A-ta vieläkin. Mutta kun mä en voi tehdä mitään täällä huoneessa, koska nuo kaverit kuolee. Ja tää näyttää olevan B-paikka anyways. Ei taas semmonen, että mun pitää itse hypätä sisään, ei. Muuten auki toi luukku jo. Ei täällä mitään salarioita näytä olevan. Pelastin kaverit.
Fine. Ei helkkari, tää näin vaikea olla. Mä en mä kattomaan tätä ylhäältä. Näkyykö tästä yhtään mitään niinku? Tarvitaanko tätä ukkelia yhtään mihinkään? Mikä näiden pointti nyt on? Mä en oikeesti niinku käsitetty. Missä tää paikka tuli? Mikä vitun paikka tää on? Tämmönen paikka. Hissiä ei näy, eli sitä... sitä ei tarvita siis. Pitäisikö se ottaa valtaa vai ei, mutta mä otan nyt kuitenkin ihan vaimoni vuosi katsoa mitä siellä on. Moro. Pitääks mä näyttää uudestaan? Voi vittu! Mun pitäis siis tappaa se ukkeli ja... sellaista... täytyy tallentaa ensi kerralla. Teitä ei tarvita. Toi pitää nyt ainakin ottaa valtaa. Se oli sit siinä se kohta varmaankin. Tää on B-hän. Sitä se tarkoittaakin varmaan se. Kaikkea ne keksii. Tuonne... seuraava huone. Mut siellä on se yks saatana ukkeli. Miten mä siitä selviä? Miten mä nyt tonne pääsen? Ja kyllä mä en tiedä miten mä pääsen sinne. Juuri tälleen vammaisesti.
all right. Siinä oli sitten pelastettu ne. Well. Fuck! Tallennanpa seuraavalla kerralla. Mietin vaan, että Demon Door kohta pitäisi sitten mennä. Rukku ei pääse ovesta. Niin, mä en niinku tavallaan ymmärrä, mitä mä pitää tehdä. Niin, et... Miten mä niinku pääsen tosta sitten niinku... Mä tallensin tännekin tän peliä, eikä mulla mitään hajua, miten mä pääsen tosta. Että GG! Koska nää ukot ei pääse tosta ovesta. Et jos tosta niinku olisi tarkoitus mennä, niin... Kysynpähän vaan miten. Miksei nää tyhmät pääse ovesta? Ellei sit tota ukkeli, jos pitänyt ensiksi tappaa, joten tää on nyt taas tyhmästi tälleen. Ainakin tehnyt parhaani tässä jo. Että sellaista. Kyllä kattoo aina tänne päin. All right.
Tuon olisi nyt tehnyt kala. Hyvä, kun tallensi tähän sopivasti. Joo. Yritän tosta päästä. No anyways, mä luulen, että tämä video on tässä. Tässä on kestänyt tosi kauan ja mä oon kuvannut tämän kuinka kauan. Ja nyt täytyy lopettaa tähän valitettavasti. Kiitos kun katsoitte. Se on morjes.